ja 10 tuntia. Arvat varmaan, kummas kainalossa mulla on Dickin dödö. Dick Johnsonin kemisti on vihdoin pysäyttänyt ei-toivotun hikoilun. Dickin Powerful Energizing Neutralizing Invisible System -teknologia penetroituu syvälle hikirauhasiin ja estää ei-toivotun persentaan. Dickin dödö voima. Sä jaksat tehdä vaikka kuinka monta leukaa. Jumalauta. 1001. 1002. 1003. Yes. Mä oon ollut tässä joku 10 minuuttia. Yes. Normaalistihan ihmiset välttelee toisten kainaloiden haistelua, mutta meille Dickin dödön käyttäjille tilanne on ihan päinvastoin. No niin, eiköhän se olla pikkuleen riittää. Jaha, vai niin. Ja jos kaipaat pientä lisäboostia sun päivään, niin tää huumaavan virkistävä tuoksu todellakin saa adrenaliinimehut virtaamaan. Hyvä pojat, jaksaa!